miltä sinusta näyttää korkeakoulujen tulevaisuus? Siinä on oikeastaan niin kuin kaksi polkua. Että jos jatketaan niin kuin tähänkin asti ja mennään sillä business as usual, niin siellä on aikamoisia riskejä siitä, että kaikki menee täysin pieleen. Toisaalta jos nyt lähtee hakemaan maailmalta uusia ideoita ja etsii uudenlaisia tapoja siirtää tätä osaamista seuraaville sukupolville niin, että seuraavat sukupolvet muokkaa, eikä pelkästään opi, vaan muokkaa sitä, niin silloin edessä voi olla aikamoisia huikeita. Entäs miten digitaalisuus on osana korkeakoulua vuonna 2050? Eli tässä haetaan hiukan semmoisia villejä toiveita niin kuin siihen tulevaisuuteen. 2050 on sen verran kaukana, että musta tuntuu, että silloin ei välttämättä tarvita enää korkeakouluja lainkaan. Siis, joo, on niin kuin 100-vuotista historiaa taustalla ja ymmärrän tämän kaiken, mutta että tuollaisessa 30 vuotta eteenpäin, niin varmaankin on mahdollista luoda nämä vuorovaikutustilanteet ja ihmisten välinen pikemminkin tämmöinen mestari-kisali-tyyppiseen kuvioon kuin se, että kaikki kertyisi johonkin yhteen fyysiseen paikkaan opiskelemaan keskenään. Et varmaan tämä oppiminen jatkuu, mutta ehkä ollaan lähempänä tätä tähtien sodan jedikoulutusta kuin tätä nykyistä korkeakoulua. Kuinka esityksesi meni mielestäsi ja jäikö esityksestä jotain vielä sanomatta, mitä haluaisit jakaa vielä kanssa? No tuossa oli 30 minuuttia, joka sitten aikataulusyystä tippui 24 minuuttiin. Että paljonkin jäi niin sanottavaa, mitä se esitys meni, sitä on mahdoton sanoa itse. Että yleensä kun näistä asioista, siis digitalisaatiosta, joka lähellä sydäntä puhuu, niin tulee semmoinen flow-tila, että siinä ei hirveästi enää huomaa maailmaa, että ehkä sitten taas kerta kerralta paremmin. Yes, kiitoksia. Kiitos.